Puhdas pohti mun YouTube-kanali. Åtna videos det många gånger har med tinga. Bira mailon kanske inte etan sami gela, sami kultur bira, ja sami historia bira. Ja alla modis nöjda sina. Ja, de är chwelgi. Täällä äsi mun bira mun perustan, so että otettiin lepkuulan tai äsi oudal, donin tätä mun. Mutta musta angimiellä, se chalmustahti tai ääniä mun perustan tai äsi on. Vuostas äsi dokulla samgelua pusi. Läävara mangasiin kun munin teille käy lehksmehton privaata jatkoskouluväitöstä. Muuttuu tämmöisiä ehpteetan privaata jatkoskouluun toppe ilfveilas vuotta adju samgelua puusan. Ärko justa privaata jatkoskoulalla ootsan lovi stats duunje uophi samgela. Siivamalla mun häljendään chalmustahti lään, musi jokta skivir, givätsi privaata jatkoskoulalla uppe Oslus. Ja soni älgändan samgelu uophuusan, puhli orenasuun uophädjiki jihanuan ja de gasku skoulajaje. Te ootsi tiedu, että suu samgel uophuus paata luophuvu ja soni aatsu joita mi går standpunkt karaktär och något där som för ett väldigt samgel för bajas ja va lämmo mielessä huisuttu aina dahi halludan bira nuolu tai nuolu informationodan bira munin teetan dan odal muskivir muistelidan ja da trejo äänetan bira ydir.no sidus mun bian linka toko in the description box. Något av dessa behöver man det väl klok. Man kan riktigt utsläg och när jag samgelo på så är det att skolan för behålla ska jag behålla i privat skola. Nubbi är sig queska sami dilli rosavel. Då då några månader media och överseende gulan radio. De hallo nålo morosai. Sami on la dilli dopo rosavel. Ja, la mun mielestä hui ääret. Mutta det dakin mun ofta unna researcha. Den research mun gavnahin är hela att rosavella juo mun omalla spionloven. Ja spionloven lää hehtin rosasami oftsparg Norga, Suoma ja Ruotha bälsäämelaatsajon. Anja rosabel, det sisillä sama laakai okta samedikin ja mo missä Norgesruotsissa Suomessa. Siis on tuossa okta organa. Man har urfolksråd under provinsregeringa. Ja, det är något Norge, la gärtjala mangi, sed toaria sichide, rudalacht, mot da spionloven, la hehtindan, da organa i vacho dodjumis, da la vetti skolehaltan organa, maidai, da spionlova, dit ja spionlova tan dahka att puhalgala minu cheus, ja nu suotseluvun lopu ruosabel, ja pyytin vill data alla pueramus ruosa servodaki att järariikkatta hai teidän nuolu ruosa virra ja valla mun mielestä hui äärettet. Mus lään miellä tihti mun ruosabel saamlaatseun lää. Ja mun on mai fue mun on toilla nuolu dokumenterin sin birra, da hi trecho nuolu sin birra. Mutta okta puedetinga lää att ruosabella täällä alkuvun med organisationer mattak ja bara den odds att ruosabella en riktigt jag väghåll gå ruosabella det i hallo nuolu samgel han topla jäämän tai jäämän mutta jauhkan hui ollut samgel teidän ofta samgel mi hallo andoppe dalla gieltä samgel ja maidan research mai dakin det ganhin att Määnä ruosabel angedir luujävre guovlus te määnä jolla veilasvuota kieltä samgela vuostaskita kolmahlu ehkä jose ja monga kolmahluhka te sisiläsä gidji tai uophus samgilisha ja talo huissuttu kodopla nu monga giela jauhkanda si ongerach moida wajju tai samgel uophus riefti määnäide ruosabel mutta lihkuslava organisation alkuun ruosabel att barkta jots. Ja mun nuhäljan det ään mo ruosa samlaatsion lää topo ruosabel. Ja tähäläkä moidai
mun ja addi juuri man puede dilli missä täpä norkusoudu merkodiiti. Mun in ekal båtstahti gäsa puede dilli gäsa häibu dilli tangalin hääli tai muu intentiona ifalli vähäsiä. Mutta tää häälläkä muita mun ja addi juuri muusliitse just muusliitsen säämmäläs ruosa päällä. Ja muussa mennä ja tahi johtsu shat samgeluophuusa lihkää tah läsu etnikielä. Ja mun lisännu saavahate milloin me sähti vähki ruosa ja addi hän targi ja munin liikkutin nuuta spionlaa. Mutta munin tehdä nuollu manulla vaihkoon tän raja ja lämpärä luokamalta äsi. Lämpärä kutakin mun researcha. Mun saavanotte ruosa välsämlät säht maidelämin okta ossi dan oftsparku mimistä ruotan ja suoma sämlätjön ja että ruosa mai sähtä lämmin okta ossi das että mi inkluderar han ruosa sämlätjön smälde. Tällä suddo että läjö ei mi hehtedassa. Ja tänne mun hällekin chalmustahti tangoin mun toltanote mie teidän ollut mo sämlätjön ruosa tällä. Vaelluhti naamuja, että dessa veulars aini ofta episoder, ofta program som man omlar den stilla kampen och samlar ruosa slä. Doppe don ainat ofta niisona birra gi muistella migia vai kun ruosa duhti nälki si ärhera fertje färre kaupuide ärgi tavallasparkuide. Vuollani puolestaan miehsästalan kuolestaminen ja noin. Noita mun bian taas on mein linkka in the description box. Noita saat bekäht den episoda. Ja det är många mors ässi. Det här simjakso huiol munje. Mielos medias det länu större ossi just det jag hal ja chalmustahti paktsi mai samlat väsihi. Ja mun jakan tolle mi vähän vaelduhti että mi samlats miel pääreväsi han pahtsi. Tällä ollut Sooma ja Finja tähpähuskia vaan ja tänne mun smihtin, että mun on joku muisteli tichide mun favorihtaa aikudaa täpä saamis. Okei. Mun favorihtaa aikudaa lä käkselohjaajit. Ja det var gjort se mikä käkselohjaaja. Ja vähän joku muisteli. Oh my god. Ja tässä on suuttu, että mun niin jäljellä on aikaa, että tällä on mun favorit aikudaa. Käkselohjaaja on te kieva joita mi kohtuvu saame vuoda morranemi. Ja tämä mieksaa, että saami sielläkin käibidiskuat sai servodas, mutta maitai riikka ja mäimme tässä. Tän aikudas lamai oktas sira naama. Tän aikudaa naama lamai saami kulle äigin. Ja tän aikudaki kulle maitaida piekän tsielka chai saami vuenga. CSV. Ja tää tsielka takia tää kolma pustaava. Mieksi varo hui ollu min mattuide ja kanske min vän med maita. Ja där aikuda algiliendu många alta auktioner. Anja alta auktioner dahi att det samlat alge varjali sin etnami ja alge chai hisami vuoda. Ja där aikuda stenanus muva ja sami vuota ja sami servuda oudani uolat. Är det här geva joita att ei se väldi si alge väldi vuoti saami kaipadusai ja tolle äki saami nationahuksen. Saami nationahuksemis de ollu iälahus riude tekniikkalast. Mutta haljan bära puere uositan nationahuksemis. Kuatu iäma oudumirko tihti garju, daninko ei se väldi halge elrämni, gienju ja ruukituimo jälg huks. Nuote tasotai större hastelus ja kulve. Mi säämälät aan tuoru ruukituimai westa ja beggamilui. Juurs aan. Käkselohous älge. Talo hui suddu, että mi saa aan dekadilli, että mi färt aan. Väldi tiei kampai. Ei se väldi westa. Och min ena ma karjutu.
Olla kuitenkin muisteli viidessä tämän aikutaapira. Det mun ainakin vuosi miet värstikä väisäsi pira. Kun nauhin det att ei se väldigt revidi minä mig. Det la huijolu unhas väsähuus kievan täällä mangmusägi. Täpä nurkupel saamis ärhiera muhtin almei. Huskhalai tonhin kussusi käkti vachelis ja muhti iera son skoulassa väsihi johta son jo atchal saamkiela go tahtargel hälli jähkate son halai fasti sin bira nuotte son shikhalai ja uchi tiedote täpä mie hala saamkiela ja mun mielestä lähnu ääret. Mun tuolla jähkin otti mioga me paat kuukkili kuekti tuo oftsenblois. Ahte olomu killi kievhi energi ja vielä hihmiin. Ja muu sähtää, että olmhan juhus ädin, että norksla kuekte almulaskiela. Tarkiela ja saamikiela. Manne ei agada säht kullu saamatasis kuin tarkiela. Musta on miellä bara rage, bara ja suutuahta läon rasisma ja vielä häämi voi teuskin, että on kievää alle kun väänmä uophissi määnä bara och samlat siellä hai mihkeedi och ni haka singun saada skrivi och ni haka tohkiede si hälsämiela och sin varsuhi amanu tällä väänmä malla problema kä uophissi määnä ni läht jalla faktiskt bullshit. Alltså bullshit monin beres att mun on en säännölle, mutta olla bullshit että taru duhti niin kievassa. Olla säämis, mutta ei saama gara däsis lihkus ne mu odalis, mi tifte, tie gähvasuhi min beach walls ja mie haga diktisin min vielahissa ja mie haga ball, kun just mi ball, te mi chaya te si vuit. Ja alle baller bitch käfti olla alle baller halus hämikellä koston lää. Mutta olla hui puhuta, että min chalmusta tai äsi maita ei vähäpäsäsi. Mutta täällä refluota mun favorit aikudaakin. Täällä aikudaas te ilme maita ei huilu chapagidjalla suoda gidjit. Ja tää gidji on te samlat älge viimat challi mo daruiduhtin vaihkuhisin mo saamion Jellin oudolisäike, sichal maittai makkar hävi, tjemmalis hävi daruduhtin aati sichide, mutta sichal maittai huiolu dan saami morrana birra. Si alege challi härhiela ootsalame birra, saami vuoda birra ja luontu birra huiolu. Tah ilme maittai huiolu daidat, saami daidat, huiolu luodit, ivara lehkulla Nils Aslak Valkepää ailuhas. Soni mai hui kuovtasran aikudaas ja da hui piekän kirjachalli Paulus Ytsi. Tää adda mun ja hui kaada toutui aina hyök hävä kun muus mietan aikudaa. Piirrada mun jakandalla daakan hui ollu. Ate mis läädä veik vuoda ootna päivä ja mis läädä ollu veillä suoda erhiedä saamekielaa. Missä plattform, kus mi säht chai saami musiikka, missä saami taito kuovtacha. Ja musta on räämis, kun olla min mahtut ja min määrma, kela me lämsät ussidan aikudas ja taakan, että mis läänä ollut rifti. Ja mun mietin, että tämän aikudas, tai puhutaan tähpähusen era tarviduhti, mis ältä aksuuna, että toivon lei, aikumus en huge. Missä me loimme liittyä kievra ja naanus. Jos ei liitty kievan tähpähus. Ja mun on kiittäväs. Mi mottojuts, että si leitsen ja testil, että si älge väldigt sai sevudas ja älge chai sami vuoda. Ja si ei balla. Ei se väldigt on herregud. Ursäkta du. Mi mottot si man är fängslig ja si nälge det se ja mun toivon, että mi älgi maita ei samogaarasi perusi taas, että mi äppala, mitä kievra, mitä naanus. Tehällä mus lää, että säämi lää on hieks ja halga lämmin on hieks, manga generationer old schoolui.
ja alle palaa chai tuonne samlas. Toivon ni liikubeho na video. Liikubetan video, kommenterebe just isa maada juuredalan birra. Di moi sähtebe mun ja addi tipsa man birra di härle päänhaini. Mutta jos on hakta hater ja kommenteer, mun on jopa perustetaan kommentar sen tuoni no muu vaikkui. Jep. No teemi aina la pähtä vessarga ja ollu kiitu puokade gähla gähsa mu video ja kommenteerin ja liikun ja juhka mu video. Musa ollu spänta ting ma pot kievat al old schoolui ja mi aina la hui farga fas hade.